Jusu pyyhkäks 1-2 Sky-tiimillä pihaan. 150 kilometriä reilun 2 tuntiin. Ihan hyvä saavutus. Nyt ei ole mitään laitonta kuitenkaan tehty, kun kyseessä on isokilpinen kevarimanki. Kyllä, kyllä. Pientä tarkastushuoltoa siihen tehtiin ja nyt sitten se lähtee takaisin tuonne kaupunkiin tästä. Hiljaiset äänet takaa O-Racing. Kyllä, kyllä. H4-umpio toimii. Siinä on uusi mittari. Mutta kuulemma sekin alkoi temppuileen taas. Voi. Huonoa laatua. Täällä on sitten nuo 2 sankaria. Mä kerkesin pelästymään, että tää Samurai on alkanut vierastamaan Pitprota, kun kävi pelkästään ryypyllä eikä kestänyt kaasua ollenkaan. Kaasarin putsasi ja sytytysjärjestelmän katteli, mutta ei vieläkään mitään eloa. Sitten kun bensaa lisäsi, niin sitten alkoi toimia vehkeet. Kummallista se on. Kummallista. Onhan niissä nyt valtava ero, kun kattelee niin materiaalissa ja viimeistelyssä ja tekoratkaisuissa. No, toki Samurai on 400 euron pyörä ja tää on useamman tonnin pyörä. Kyllä. Kunnon iskareilla ja kunnon koneella. 150 Daytona. 08 vuosimalli. Mutta tuokin kone täytyy nyt tässä ennen ensi kautta avata. Siinä on jotain voimansiirron puolella väliä ja ikävästi kolahtelee. Kyllä. Daytona Japan. Ei mikään Livani. Aika muhkeet käyntiäänet tässä. On kieltämättä. Kone kiltisti odottelee laatikossa asennusta johonkin pirssiin, johonkin vehkeeseen. En tiedä vielä mihinkä. Täytyisi olla melkein itselläkin semmonen kevariksi rekisteröity manki tai daksi, niin siinä pystyisi vähän ajeleen sisään näitä koneita ja testaan muutoksia laillisesti. Eiks tää ois aika päheä äänenvaimentaja tuohon S1? Siinä se raukka vielä on. Joo, se olisi ihan jees. Sitten Jusu kävi kaivelemassa tuolla vähän paikkoja, niin se löysi sieltä tämmösen Kianellin putken. PVs ollut muutaman kerran lyhyen aikaa kiinni ja sitten jäänyt vähän niinku käyttämättä. Siinä olisi pikkasen Pitprohon vaihtokatetta ja kaiken näköistä
joustaja-osaa, mitä tuli mukaan. Sain myös semmosen 70 Rossin rungon ja rengasta vannetta ja etutolppia ja sellaisia, niin kootaan niistä sitten noille lapsukaisille joku 70 Rossi. Niistä muista, mitä tuolla löytyy, mutta nyt ei ole vielä tuotu tänne. Eipä siinä. Kemppi voimaa yhä edelleen ja Renille terveisiä. Kyselit, että mikä mopedi tää on. Automaat. Paperit löytyy. Corrado. Lukisko tässä jotain jännää? Motormanet. Slovakia. Sellainen. Näihin kuviin.